Noniin, pankaa teltta pystyyn ja nukkumaan aamulla aikainen herätys. Good night. Näyttää vähän vaikealta tää teltan kasaaminen. Voi, kun se on niin lapsellisen helppo juttu, kun on systeemit tallessa. Ja sitä paitsi tää on yhden miehen homma. Lötjönen, otas aikaa. Lähtisikö heti hotelliin vai kattelisiko vielä vähän aikaa? Mä sanoin sulle, että ota aika ja sano hep. Hep. Valmis. Paljonko meni? 38 sekuntia. Elä saakeli. No kyllä mä sitten on taantunut, taikka sit se on vaan vaikeeta. Kato, Sirkus Sarjola aikoina meni 26. Mut on siinä kyllä osittain toikin, kun mä noin kahvit tos keitin ja ei mulla ollut sit myllyä ja mä jouduin morttelin survoon. Olkaa hyvä. Joo.